Työllä on kasvot. Jerry, tiukka taistelu ja iteltäs hieno peli. Muutama kommentti ennen sun maaleja tosta pelistä. No joo, ihan hyvä peli oli, että aika lailla sitä mitä odotettiin, että tiedettiin, että kaveri taistelee kovaa ja nousivat Turussa 2 maalin johtoasemasta lopussa vielä silloin voittoon ja aika lailla pelattiin niin kuin meillä oli suunnitelmakin, että ehkä eka erä oli vähän huono, mutta sitten saatiin aika tärkeät YV-maalit ja sitä kautta mun mielestä tämä peli kääntyi meille. Eka erätauko haastattelussa sanoit, että nyt kärsivästi ja että paikkoja, että kyllä näillä minuuteilla ylivoimaminuuteilla maalit tulee ja itseltäsi aika hieno peli tänään kanssa. No joo, ihan hyvä ottelu, että siinä on hyvä pelaa käksiä vahankaan ja tossa YV:llä varsinkin, niin aika lailla tiedän se mun paikkani esim. Maali edessä ja paljon harjoiteltu sitä laukauksen kautta, niin aika usein ne tippuu siihen maaliin, että mun on siinä sitten oltava hereillä ja lapioida niitä sisään ja tänään onnistuttiin siinä ihan hyvin. Tämä on hyvä aloitus nyt tämän alkuvuodelle, kun paljon pelejä, 7 kotipeliä ja älytön määrä muutenkin. On joo, että ensi viikolla alkaa on 4 peliä ja siitä eteenpäin taitaa olla 3 peliä joka viikko, että kova rypistys tulee, mutta niin kuin sanoin, niin tästä on kyllä hemmetin hieno lähteä siihen aika tärkeä jakso tulee nyt tämän joukkueen. Ei mitään, kiittää sen jatkoa. Kiitos. Jani, tänään oli erittäin tasainen matsi ja loppujen lopuksi Lukolla sitten 3-1, mutta ihan hieno peli oli. Joo, ihan hieno peli, että alku oli vähän vaikea Lukolle, että ensimmäisessä erässä Ilves oli aika hyvällä jalalla ja jouduttiin vähän puolustuskannalle, mutta siitä se lähti toisessa erässä liikkeelle ja tosiaan 3-1 voitto klaarattiin. Paikkoja Lukolla oli kyllä, olisi ollut ensimmäisen erääkin saada muutama maalisia alle, mutta vähän tahmasta oli alku. No joo, että kyllä siinä nyt muutama paikkakin oli, mutta Ilves oli mun mielestä eka erä just sen maalin verran parempi ja ansaitsi siinä vaiheessa johdon. Sitten se peli kääntyisi toisessa erässä kyllä, mutta ei Ilveskään huono missään kohtaa tänään ollut, että ihan hyvä vastuksen anto. Toi Jerry sanoi ensimmäisen erätaukon haastattelussa, että paikkoja oli, mutta että näillä minuutilla maaleja pitää tulla ja oikea kaveri sanoi oikeat sanat ja teki 2 hienoa maali tänään. No joo, että tahtolla parataan koko ajan pelillisesti ja parataan maalienkin muodossa ja ottaa se paikka siitä ykkösestä varmasti, tai pitää se paikka siinä. Mutta joo, kyllähän siinä ylivoimaminuutteja oli taas ihan riittävästi, tuli sieltä 2 tärkeää onnistumistakin, mutta kyllä se vähän YV:kin saisi toimia paremmin. Mikä sun mielestä oli tänä peli ensimmäinen käännekohta? No pakko se on nostaa sitten se ylivoima siihen heti, että 2 maalia kuitenkin siihen nähden, hyvä saldo minuutteihin nähden. Et kyllä se vaan pyörii, mutta tehotonta se on, mutta ratkaisi kuitenkin tänään pelin. Entäs toinen käännekohta? No, 2 huippumaalivahtia edelleen vastakkain ja Zapolski on 2 pelissä 3 päästänyt, niin mun mielestä ei ole huono saldo ja tänäänkin niin Mahtakolla olikin 40 torjuntaa, niin kyllä se on voiton takumies. Ja se viimeinen ja 3. käännekohta? No jos Jyppi vei viimeksi jatkoajalla vähän onnenkantamoisella, niin kyllä me saatiin tänään 2-1 voittomaali vähän onnenkantamoisella, että Ilves pakin tai hyökkäin kumpa se sitten olikaan niin avustuksella, että onni pitää ansaita, niin kuin nämä huippuvalmentajat sanoo, mutta hyvällä joukkueella on tuuri. On Triskakin sanoi, että hänelläkin niin paljon ollut paikkoja, että joskus se on mentävää, että kaikki kelpaa hänellä. No ihan varmaan joo, että kaikki kelpaa pelimiehelle ja paikkoja on Riskalla joka pelissä muutamaa. Ihan hienoa, että tätäkin kautta saadaan. No nyt on aika härkä kuukausi tässä, 7 kotipeliä ja ensi viikollakin 4 matsia, niin aikamoista vääntö tulee olemaan. No joo, että kyllä siinä pelimies tiukilla on, se on ihan selvä ja ohjelma on tiukka, että onneksi, nyt voi sanoa viimeistään, että onneksi CHL-pelit loppuu, että se oli varmaan aika rasitettu sen joulua. Mitä mieltä sä olet, millainen merkitys tämmöisellä hyvällä matsilla tähän on nyt, kun tulee pelejä paljon tiukka tahti? Totta kai se tuntuu hyvältä ja se jaksaminen on ihan eri, että jos sä häviät tässä kohtaa niitä pelejä, niin kyllä se tuo henkisellä puolella vaikuttaa ihan varmaan, mutta voittoja tämmöisistä tiukoista maalin 2 peleistä, niin voittoja, niin kyllä sun helpompi on jatkaa sitä pelaamista. Pelaat sä sitten 3 peliä viikossa tai 2 peliä viikossa tai 4 peliäkin viikossa, niin totta kai se henkisestä on eri voitoja tappio välillä. Että. No nyt tulee keskiviikko kotona 4. kertaa S-t vastaan tällä kaudella.
Täällä vielä tässä kuussa tulee 2 vai 3 kertaa vielä, niin miltä se tuntui? Aikamoista paikallisvastusrumpaa. Joo, sitähän se on, että se taas mennään siihen, että mikä se sopiva määrä on näissä peleissäkin. Johan tuossa Tepsiäkin vastaan pelattiin aika monta peliä ennen vuodenvaihdetta ja varmaan vieläkin on, mutta nämä on nämä tasauspelit on yksi, mikä niitä sekoittaa. Et totta kai mä ymmärrän seuran talouspuolenkin henkilöt, että täytyy valita läheltä, mistä saadaan takula väkeä liikkeelle ja saadaan rahaa kassaan, mutta toisaalta sitten taas, kyllähän ne nyt vie vähän mielenkiinto vastustajasta, kun jatkuvasti pelataan, mutta sitten taas se kolikon toinenkin puoli on, että kyllä se toisaalta sytyttääkin varmasti, mutta ne on aina vähän kaksipiippuisia asioita. Ei mitään, kiitoksia ja me nähdään sitten taas keskiviikkona. Joo, kiitoksia.